Kyllä pyydän tuon Kimmon, Riitan ja Johannan, että meillä on jakkaroita kolme sopivasti täällä, niin tuutte tänne pöydän taakse. Ja sopii varmaankin sillä tavalla, että tuommoinen kahden minuutin, maksimissaan kahden minuutin kysymykset tai kommenttipuheenvuorot otetaan. Ja otetaan muutamia, pari kolme kysymystä tai kommenttia ryppäässä ja sitten asiantuntijat vastaa ja mennään eteenpäin. Ja nyt voi. Olavi Jäkäläniemi on ensimmäinen. No niin, puhutaan mitkä, että kuulee kaikki. Kiitoksia ensin näille esittelijöille. Ja kerta kaikkiaan ollaan nyt historiallisessa tilanteessa ja olen itsekin siellä mukana tuolla jonkunlaisena ihmisenä. Hyvin paljon tiedän varmaan tätä Kuusamaa, vai tiedänkö hän paljon kuin nämä kaavoittajat. Mutta kuitenkin ne on ollut siellä vaikuttamassa ja näin täytyy lähteä etenemään. Vaikka tuo Mika Mankinen tuossa vähän niin kuin väheksyi tätä systeemiä tässä, että tällä nyt ei kovin hirveän tarkasti määrätä, mutta kuitenkin tällä määrätään nämä suuntaviivat ja sillä sivuri. Mutta yksi kysymys on tässä, että kun tätä laaditaan tässä tätä välikaavaa, Kitkarannassahan siellähän määrätään jo meillä rakennuspaikat ja kaikki tämmöiset systeemit. Ja se välikaava lähtee tältä Kirkonkylästä tuonne Rukalle ja Vasaranperä on siinä mukana. Ei ihan koko kylä ole, mutta kuitenkin Jäkerönlahden perän kautta ja Naatikkalahden perän kautta tulee tänne Rovaniemen tietä myöden tänne Kirkonkylään. Niin miten tämä suhtautuu sitten ja minkälaisia merkintää sinne pitää tehdä, että tämä nyt pääsee esille. Nyt tämä rajaus tässä, mikä on tämä kaivostoiminnalta kielletty alue tai sinne ei saa sitä kaivostoimintaa tuoda. Mutta olen miettinyt tätäkin, kun tämähän on lähtenyt tämän kaivoksen, niin on tullut tässä esille se, että kaivoksen tänne Kuusamoon on tullut niin paljon valtauksia, että tätä ei muuten voi selvittää ennen kuin tehdään nämä kaavat. Minä olen yleensä kritisoinut sitä, että selkosia ei tarvitse kaavoittaa, mutta minä olen muuttanut mieleni siinä. Tehdään nyt, kun ollaan kerran tekemässä niin koko Kuusamoa. Ja tämä on hyvä homma. Mutta tähän vastauksen tarvitsisin tähän näiden kaavojen yhteensovittamiseen. Kun tuo Mika sanoi, että sinne tällä tavalla ei määrätä niitä rajauspaikkoja, mutta meillä määrätään nämä Rukan välikaavassa rajauspaikat Kitkarannassa. No niin, kiitos. Kiitokset Ollille. Ja tässä meillä on sen verran vielä tiedoksi, että 8:30 mennessä tavallaan tämän tilaisuus viedään päätökset ja siihen asti meillä on maksimissaan aikaa, mutta ei venytetä. Heikki Härkönen. Niin, puheenjohtaja. Minä kysyisin tuosta nyt energiakaavasta, kun oli tässä tuulivoima vyöhykki tai mikä tämä vyöhykki oli tässä piirissä, niin mitä se pitää sisällä ja lähinnä sitten se energiakaavassa, niin oli näitä TV-alueita niin tuonne itäpuolelle. Ainakin siinä kartassa huomasin, että oliko tarkoitus, että sinne niitä myllyjä kanssa touhutaan vai? Että pitääkö se minkälaiset alueet, niin kuin tämä, esitteli tuota kaavaa? Että se oli vaan onko se tuo viiva vaan tuossa vai miten se menee? No niin, ja Kimmo vastaa. No niin, puheenjohtaja, tuossa ihan lyhyesti kommentoin vaan, että nuo punaiset viivavyöhykkeet, niin ne on pitää sisällään hyvin laajat alueet, mitkä on kaikkein potentiaalisimpia alueita tuulivoiman kehittämisen näkökulmasta. Ja siellä on niitä olevia tuulivoimahankkeita tällä hetkellä on, Johanna osaa sanoa, 3 kappaletta. 2 kappaletta. Ja lähinnä tuo Oulun tien suunta oli nyt semmoinen, missä nämä tuulivoimatoimijat itse totesivat, että se on semmoinen tuuliolosuhteelta suotuisa alue ja siellä ei ole tämmöisiä muita merkittäviä maankäyttömuotoja tai semmoisia tuulivoiman rakentamista estäviä asioita. Että tietysti näkyvyys on yksi asia, mutta sekin varmasti pystytään jollakin tavalla hoitamaan. Ja sen verran tuosta tuulivoimasta, että sehän on yhtenä energiamuotona mukana tässä tavoitteissa ja se todettiin siinä luonnonvarojen yhteensovittamissuunnitelmassa, että niillä alueilla, missä maisemallista haittaa ei tule, niin tätä tuulivoiman rakentamista voidaan lähteä viemään eteenpäin. Sitten oli se Ollin kysymys siitä
tukakuusman välialueen kaavassa niin riittävästä siihen. Potentiaalisia tuulivoima-alueita, kun kunnan tahto on, että ne sijoittuu tuonne lounaiskulmalle, niin todennäköisesti ne yleiskaavassa on sitten sijoittuvat sinne ja muut ikään kuin poistetaan nämä lähtötiedot, mitkä meillä tuolla on. Mutta sitten tästä välialueen kaavasta, niin tämä meidän koko kunnan kaavahan on sellainen yleiskaava, joka ohjaa kaikkia muuta kunnan suunnittelua. Kun me saadaan tähän kaavaan aikaiseksi niitä kaavan merkintöjä ja määräyksiä, niin niiden pitäisi ohjata tämän välialueen kaavan suunnittelua. Mutta nyt on kysymys siitä, että ehtiikö tämä kaava ollenkaan siihen vaiheeseen, että se virallisesti ehtisi ohjaamaan. Tietenkin siellä pystytään nyt, kun sitä valmistellaan ehdotusta, niin huomioimaan näitä asioita, joita tässä on tullut ilmi ja pohtimaan siellä, miten ne otetaan huomioon siinä välialueen kaavassa. No niin, kiitokset. En lykse kysymyksiä, mutta nyt on soiva tilaisuus semmoisia esittää. Hannu Tuomila. Esko Lestelä. Esko ensiästä ja Hannu. Aikaisempaa palvelu kutsuja kertaa tänään. Puhutko lähemmäs vaan? Lähemmäs vaan. Nyt kuuluuko? Joo, se on vihreä palo. Joo, olen puhunut voimakkaasti sitä äskettä. Sen verran tähän aikaisemmin kesäpalveluun verrattuna, niin on pikkusen parantunut tämä kaavoitushomma. Mutta tässä vaan pari yksi asia erityisesti pystyy selittämään ja tuli mieleen tämä uraanihomma. Tämä ei ole millään lailla koko tämä keskustelun aihe. Mutta on aivan keskeinen asia. Juomasuo, Sivakkaharju. Tietääkö kaupattaja, mitä ne merkittää? Nehän uraanipesäkkeitä. Tämä jos mikä pitää ottaa huomioon. Näillähän kuntahallitus on päättänyt, että uraanikaivoksia ei sallita. Ja näillähän on nimenomaan uraanipitoisia maaperältään. Jos siitä aletaan repimään ja mohtaamaan, niin kauhean silloin sinne alla. Eli tätä kysymystä ei tässä tähästä vielä ole millään lailla sivusta tätä uran kysymystä, joka on aivan keskeinen asia. Ja tuo pohjavesihommaan liittyy tähän uranihommaan samalla tavalla, että ne kulkee käsi kädessä ja niitä ei voi erottaa toisistaan. Että tämä kysymys tuli tässä mieleen ensimmäisenä. No niin, kiitokset Eskolle ja sitten Hannu, olepa hyvä. No niin, en siellä ollut tarkoitus, mutta tuossa nyt käsinkään oikein tuosta tuulivoimasta tuli heti jo esille se yksi asia. Eli onko tosiaan näin, että tuo katkoviiva, mikä on ja tuo Oulun tien varsin ja nuo, niin siellä on se tuulivoima. Eli meillä nyt kaikki, eli periaatteessa niin kuin mä tuossa kuuntelun aikana, niin tässä nyt lähinnä tämä kaava sanotaan, että tässä nyt pyritään kaikki mahdollinen estämään tässä pitäjässä. Siis tämä on ihan täysin kieltolinjan pohjalta lähetty. Ja nyt esimerkiksi nyt sanotaan tuolla meidän suunnalla, minä olen esimerkkinä, joka ei varmasti ole suunnittelut ollut, vaikka Määttälänvaaran tuon Veskelin päälle tai Olokivaaraa, sillä on vaikka minkä näköistä vaaraa tuo itä kairaan täynnä, niin jos joku löytää semmoiset tuuliolosuhteet, haluaa sinne linjan rakentaa tähän tuulivoimalla, niin meikö nyt jo tässä vaiheessa kaikki tämmöinen mahdollinen toiminta niin kaavoitetaan ulos. Me tiedetään näistä suojelualoista ja kaavoituksista niin paljon hyviä esimerkkejä kaikista muusta suojelusta, että minä varoitan tekemästä näitä piirtelyä kovin tarkkaan. Mitä on saatu pois sen jälkeen, kun on tehty? Esimerkkinä nämä suojelualueet, Natura-alueet. Meillä on esimerkkiä sora-alueiden, soramontun laajennuksesta. Perusta sen estämiselle on Naturaan rajoittuminen.
Tämä alue rajoittuu Natura-alueeseen. Aikanaan Naturaa tehdessä muistan, että se sanottiin, että raja menee tässä ja sen ulkopuolella on vapaa käyttö. Nyt niitä on estetty sillä perusteella, että kun rajoittuu Naturaa. Tulee ihan sama tilanne olemaan ja minä varoittelen, meillä menee tuolla noita reittejä, on ympäri Etelä-Kuusamoa, on vaikka minkä näköistä reittejä piirretty, niin mistä me puuta kohta hakataan? Entä sen jälkeen, niin kuka lunastaa ne metät, mitkä jäävi hakkaamaan? Pitää löytää maksajia, ja niitä mä alan nyt kyselemään. Niitä maksajia sitten tälle toteutukselle. Tuolla ruvetaan tuommoisen, tuo kaivosalue, minkä ne tuommoisen luihin se on tehnyt, niin siltä alueelta saattaa varautua melkoisiin lunastuksiin. Minä olen vissi ja varma, että tämä kun lähtee liikkeelle, niin ennen kuin tämä kaava on voimassa, niin rupeaa tulemaan aukkoja, jotka näkyy rukalla. Ja sen jälkeen, kun muut ei saa sitä vierestä hakata, niin yhteiskunta lunastaa. Ilmeisesti se on kaupunki se, joka sen maksaa. En minä ainakaan kyllä muita maksajia kuulu, jotka olisi niin ketään vapaaehtoisia siihen. Mutta tätä lähinnä tätä tuulivoimaa esimerkkinä, se on pieni asia tässä koko hommassa. Tuossa tuli jo esille, että tuo Itäkaara kokonaan, niin rouva sanoi, että niin se on haluttu pois siitä tuulivoimahommasta. Me ei voi mitään rajata ulos, ennen kuin kannata rajata, koska ja nyt puhutaan näistä näkyvyys, että se on joku näkyvyyshomma, että kun näkyy, niin se häiritsee matkailua. Mikä meillä on näkyvyys, niin haitta suurin tässä pitäjässä? Se on ja tulee olemaan jatkossa, niin se on roka itse. Ja silti ne matkailijat sinne lykkäytyy. Ei se voi perustaa olla, että joku näkyy johon. Mä tarkoitetaanko se, että se notkoja pitkin ne vetää ne tuulivoimaa. No niin, kiitokset Hannulle. Ja nyt otetaan vastaus tähän ja sitten jatketaan. Kimmo aloittaa. No niin, puheenjohtaja, mä voin vastata tähän. Ensinnäkään nämä ei ole vielä mitään kaavamerkintöjä, ei edes aloittavia ehdotuksia, vaan nämä on yhteenveto niistä sidosryhmän keskusteluista. Sitten tästä tuulivoima-asiasta, niin mitään alueita ei ole myöskään rajattu pois, vaan nämä on niitä potentiaalisimpia eli parhaimpia alueita, joita tuulivoimayhtiöt on itse todennut. Ja se syy, että miksi he ei nähneet valtatien 5 itäpuolista aluetta kovin merkittävänä, on se, että siellä ei ole riittävän isoja voimajohtoja, eikä näillä näkymillä tulossakaan. Eli sitä tuulienergiaakin pitää pystyä kuljettamaan johtoja pitkin. Ja tällä hetkellä tuo voimajohtoverkko menee näiden kahden alueen läpi tai läheisyydessä. Sitten tämä metsätalouskysymys, niin lähtökohtaisesti metsätalous, maatalous ja porotalous tulee olemaan mahdollista kaikkialla Kuusamossa, niin kuin tälläkin hetkellä. Että siihen ei ole mitään semmoisia missään keskustelussa tullut mitään rajoitteita, vaan päinvastoin niin todettu se metsätalouden tärkeys, mikä tuossa kyselyssä myöskin oli vahvasti esillä. Ja tämä uraaniasia vastaan tähänkin samalla, niin sehän nimenomaan liittyy näihin vesistöihin ja tässä hyödykkeen rajausmerkinnöissä, niin juuri nämä pohja- ja pintavedet nostettiin yhtenä keskeisenä perusteluna esille. No niin, sitten Terttu tulemassa, olepa hyvä. Niin minä kysyn sitä, että kun tuolta ei löydy vastaavaa karttaa ilmeisesti, mikä teillä on esillä tuolla, johon on nuo rajat merkitty, kun ei saa selvää, että onko meurastuksen alue Sivakaarjo tuolla sisällä, vai jääkö ne ulkopuolelle? Onko juomasuo? Onko juomasuo sitä täällä? No niin, Johanna vastaa. Eli kun meillä on täällä esillä nämä kartat, niin nämä on niitä sidosryhmätilaisuuksien johtopäätöksiä. Ja tuolla, mitkä on nuo paperikartat, niin ne on niitä, mitkä on meillä ollut pohjalla siellä sidosryhmissä keskustelussa. Joo, ei löydy nämä rajaukset, mutta niin kuin todettiin, me voidaan mennä sinne karttojen äärelle ja te voitte tulla siellä esille niitä omia mielipiteitä ja katsotaan siellä niitä teidän mielipiteitä näistä rajauksista. Joo, just kun siinä on ne pintavalumat, tuossa tulee kitkaan myös. Jos se on tuossa sillä vaikutusalueella. Vastaan tähän tarkennettuun kysymykseen. Nämä mainitut 3 aluetta on tuon vyöhykkeen rajauksen sisäpuolella. No niin, vielä on mahdollisuus esittää kysymyksen. Mats Lindfors, olepa hyvä. Joo, kiitoksia. Mats Lindfors, Ruka-Kuusamon matkailu.
edustaja tässä. Ja, kiitoksia hyvästä esityksestä. Ja mun mielestä on hienoa huomata nyt tässä, että vuoden verran täällä on toiminut. Että, on löytymässä yhteen sävel siitä, mikä on kestävä kehitys niin kuin monen elinkeinon välillä. Ja mä uskon hyvinkin, että kun nyt on määritetty tämmöinen alue, joka on matkailuelinkeinon kannalta hyvin tärkeä, että siinä pystytään huomioimaan, että jotta matkailuelinkeino pystyy toimimaan alueella vahvasti, niin kaivostoiminta ei ole toivottava tällä alueella. Se ei missään tapauksessa tarkoita sitä, että matkailuelinkeino jollain tapaa kyseenalaistaisi muiden elinkeinojen toiminta alueella. Ja metsätalous ja matkailuelinkeino on elänyt pitkään yhdessä Kuusimossa, ja mä uskon, että siihen on jatkossakin erittäin hyvät mahdollisuudet. Siihen ei tarvitse huolehtia siitä, että reitistöt vaarantaisi metsänomistajien oikeuksia ja tapaa hoitaa omaa omaisuutta. Siitä ei ole kysymys, vaan siihen varmasti löytyy hyvä yhteisymmärrys, mutta erittäin ilolla huomaan täällä nyt, että Luonto 3 on mikä tämä alue, että siinä on huomioitu oikeasti toimimaan elinkeinon tarpeet, ja se varmaan antaa uskoa matkailuelinkeinolle ja matkailun kasvulle Kuusimossa. No niin, ja kiitos Matsille, ja lisää kysymyksiä. Tero Kokko, olepa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. En ole huomannut tässä missään sitä, että miten pohjavesi aloittaa huomioitus kaavoituksessa, koska niin kuin Vasarakarista ja Jäkälänniemestä, niin kaikki tietää, että siellä on paljon pohjavesijänteitä, ja aika iso pohjavesi alue kysymyksessä tässä, että minun mielestä tuo sisäalue on liian pieni, vaikka ruokakuusun matkailu oli sitä mieltä, että se on riittävä. Minun mielestä se ei ole riittävä, vaan sitten sulla on paljon alaspäin tuonne Rovaniemelle. No niin, ja Riitta vastaa näihin pariin kysymyksiin. Olepa hyvä. Joo, tosiaan meillähän on tämä suunnittelu vasta ihan alkutekijöissään. Eli mehän tullaan kaikkiin näihin aluevarauksiin liittyen tekemään tämmöisen vaikutusarvioinnin. Ja esimerkiksi näiden pohjavesien osalta niin me hankitaan tarkempaa tietoa ja sen pohjalta sitten tehdään arviointeja, että kuinka laajat ne valuma-alueet on ja miten ne mahdollisesti nämä eri hankkeet voi vaikuttaa näihin ympäröiviin vesistöihin. Eli se on sen luonnosvaiheen työskentelyä sitten. Ja samoin näiden, ja nimenomaan näiden kaivosten osaltahan se on tärkeää justiinsa tuossa Ruka-Kikkareli-alueella tarkasti selvittää tuon asian. Ja samoin myös näiden tuulivoimanoiden osalta, niin eihän se merkitse, etteikö tuolla toisaalla voisi pienempiä tai yksityisiä tuulivoimaloita olla. Tämä aluerajaus on varmaankin tämmöisille isoille tuulipuistoille ajateltu, mikä tässä vaiheessa on määritelty. Jatkossa nämä kaikki asiat tulee tarkentumaan, kun päästään vielä syvemmälle näihin asioihin. No niin, sen verran tuossa näistä sidosryhmien yhteenveroista, että varmaankin nämä voidaan kaupungin sivulle, sinne voidaan nämä kolme karttaa tässä, mitkä nyt on, tämä on tänä päivänä viimeksi on tarkennettu tätä viimeistä, niin nämä sidosryhmien yhteenvedot tavallaan, niin tulee kaupungin sivulle. No niin, Hannu, ole hyvä. No niin, vielä toinen asia, mikä jäi nyt oksisen, niin tämä vapaa-ajan asunnon rakentamismahdollinen rakentaminen. Rakentaahan tämä ei tarvitse pitkään aikaa, meillä on niitä liian kanssa, mutta niin kaavahan ulottuu tulevaisuuteen. Niin, tässä oli ajatuksena sitä, joka on tietyssä mielessä ajatuksena hieno, että tiettyjä alueita siihen. Tuo oli ihan hyvä idea tuo, että tuonne tänne keskustaan, niin tännehän sopisi. Matkaliiton sopii voi tosiaan vaikka Kitkan tielle, niin asumaan siinä ei mitään. Mutta sitten kun ruvetaan noita ranta-alueita, niin minä olisin hyvin varovainen, että siellä ei vaan laiteta sitten maanomistajien eriarvoisen asemaan. Eli onko tuossa nyt ajatus, että se esimerkiksi tuo Kitka-alue, joka esiteltiin, joka on tuon vyöhykkeen sisäpuolella, niin se siellä on. Eli luvat tulee pikkusen reilummin ja nopeammin ja isompana ja väljempänä. Meillä on hyvin paljon vesistöjä muualla ja joka kylällä niitä mökkiläisiä ja muita asukkaita, että saa nuo kylät elävinä pysymään, niin myös tuolla Itä-Kuusimon vesistöllä, niin ne on ihan yhtä tervetulleita kuin tuonne Kikkarannalle tai tämä välialueelle. Niin
Ei sitä tarvitse pöpöttää, minä tiedän suunnitelmia ja oivankin, mulla on omat kummanin rannalla, se ei ole ongelma, mutta siellä on hyvin paljon muiden maita. Minä en omasta puhu, eikä Ollillakaan tarvitse kitkasta puhua, kun on kitkarauta. Mulla on oivankissa maat ja ne on kaavassa, mulla ei ole se ongelma, että se ei ole tuota, minä en puhu nimenomaan omasta asiasta, vaan siellä on hyvin isoja järviä, meillä on Vuojärvet tekemättä vielä ja monta muuta, siellä on Tiitämät, Kirpistöt ja jopa Kuusumon järviä, niin että se, että mietitään tasa-arvoisuus, että niitä ei tosiaan eriarvoiseen asemaan aseteta, että eikä semmoista tähän rakennu kanssa. No niin, kiitos Hannulle ja Pertti Juutinen, otetaan toiseksi ja sitten Mika Mankinen vastaa. No niin, arvoisa puheenjohtaja. Nythän me tiedämme jokainen, että mitä on tapahtunut maailmalla Tuuran ja Kullan yhteydessä, että on meillä lähituntumaa tuohon Kainuuseenkin. Onko kukaan ajatellut sellaista asiaa, että meillä on kolme uudesta jokea, jotka johtaa nimenomaan Venäjälle? Ja tässä on käyty katsomassa vähän tuolla muuallakin, ei mitä puhtaita vesistöjä oikein paljon nää siellä ole. Eli kun pannaan 10-15 vuotta eteenpäin, niin mä luulen, että me voidaan periä pääsymaksua jo siitä, että ne pääsee noja vesiä ääneen. Mutta kuka on ajatellut sitä ja kukaan miettinyt sitä, paljonko maksaa sen jälkeen, jos noille tuodaan tosiaankin niin kaivostoimintaa ja se urani karkaa tuonne Venäjälle, niin mikälaista sieltä tulee? Onko kukaan sitä miettinyt? Kiitos. No niin, kiitos Pertille ja Mika vastaa sitten tuohon Hannun kysymykseen ensinnäkin. Joo, ja puheenjohtaja, voisin tuosta Pertillekin sen verran sanoa, että minä en usko, että sitä päivää tulee, että siitä, että tulee luontoa katselemaan, niin joku voi periä pääsymaksua. Se mahtaa olla kaukana, kun ensin saataisiin vaikka hiihtämisestä, niin perittää se latumaksu. Hannu Tuovilalle sanoisin sen verran, että meillähän tässä kaavoitusohjelmassa on suunniteltu myös kakkosvaiheena otettavaksi asumisen mitoitusohjeet sekä pysyvän asumisen että lomarakentamisen osalta. Ja nyt varmaan tämän työryhmän tammikuun kokouksessa täytyy arvioida sitä, että otetaanko ne jo tähän samaan yhteyteen sitten, kun näyttää siltä, että tämä työ etenee semmoisessa aikataulussa, että olisi syytä ottaa ne lomarakentamisen mitoitusohjeisto ja pysyvän asumisen mitoitusohjeisto etenkin kylissä niin arvioitavaksi ja määritettäväksi tähän. Sinällään pitää vielä siihen sanoa, että maankäyttö- ja rakennuslaki ei tunne maanomistajien tasapuolista kohtelua rakennusoikeuden mitoituksessa, vaan kyllä se kaavoittamalla ja tarkoituksenmukaisuusharkinnalla, niin kuin kaikki kaavoituksessa tapahtuu. Mä oon Kuusamossa ollut 21 vuotta ja nyt tullut tuolta Toranginmäen takaa ja aika monta maanomistajaa on nähnyt. Ja kyllä ne yleensä tahtoo niitä omia maitaan pitää parempina kuin toisten maita. Näissä mitoitusasioissakin, että se on ihan luonnollinen asia. No niin, ja oliko siellä tuohon itälaskeviin vesistöihin liittyneet on Kimmo tai Riitta? No Kimmolla on intoa. No en tiedä intoa, mutta enemmän tähän vapaa-ajan asumisen vyöhykkeisiin liittyen vielä, niin kyllähän pyrkimys ja tavoite tulee olla se, että tuetaan myös tämän loma-asumisen kautta sitä Kuusamon kyläverkkoa ja kylissä olevia palveluja. Ja ei tätä nyt tarkoituksellisesti tämmöistä niin kuin riskiä Venäjän suuntaan ole erityisesti nostettu esille, mutta ihan selvää, että riippumatta siitä, mihin ne valumavedet menee, niin yhtä lailla laskee se vaikka tuonne Pohjanlahteen, niin näitä riskejä pitää pyrkiä minimoimaan kaiken kiinni. No niin, kiitokset vastauksista. Ja nyt ei ole... Jaa, no nyt nostakapa käsi ylös. Eskolla ja sitten on Kantolan Annella. Sen verran tuohon, ja pikkusen vajaksi ensimmäinen puheenvuoro, kun tämä kaavoitus niin mielestäni hyvän suuntaan on menossa, mutta riittää tähän tämä kaiken kaikkiaan. Eihän tällä riitä alakuukaan tämä, tässä on yksilöt nyt vaan tähän suuntaan pitää mennä, että nyt tämä puhtaa säily täällä Pohjois-Kuusamon alueella, mikä on ihan tärkeää ja nimenomaan Pohjavesien kannalta. Siis tähän suuntaan pitää mennä, siis ei tämä vielä riitä. Tämä ei missään tapauksessa riitä, mutta kuitenkin pikkusen parempaan suuntaan mennessä, niin
mitä se kesäinen palaveri lukijalla oli. Se oli ihan, ihan semmoinen tavalla virkaheitto, voi sanoa, mikä suoraan sanottuna. Parempi tämä on tämä esitys. Ja sitten toinen, se tuli vähän niin kuin eri asia, kun se on keskustan, niin mieleen, niin jos mä oikein kuulin, niin siinä oli paljon lähtöavustus, kun se on keskusta. Se olikohan tämä näin. Mikä on todella virkistävä uutinen. Tätä kannattaa ihan lämpimästi kyllä. Kiitos. No niin, kiitos Eskolle ja annetaanpa Annelle. Anne, ole hyvä. Ja kiitoksia. Kantola Anna, tosiaan minun nimi ja Pro Kuusamo ry:tä edustan täällä. Ja kiitoksia ensinnäkin, että tehdään tämmöinen kaavaprosessi, jossa kaikilla kuusamolaisilla on mahdollisuus tuoda näkemyksensä eri keinoilla ne omat intressinsä ja tämmöinen laaja kuuleminen, että ne tulevaisuuden mahdollisuudet, mitä meillä täällä on vahvuudet tällä paikkakunnalla, niin käytetään ne viisaasti yhdessä. Semmoinen kysymys olisi, että miten tästä, vähän kuultiin tuossa aikataulua, että huhtikuussa tulisi jotakin nähtävällä ja näin poispäin, mutta miten muuten olisi siellä sidosryhmätilaisuudessa esillä tämmöinen ehdotus, että kylittäin olisi tämmöisiä tilaisuuksia, niin vähän haluaisin kuulla, että mitkä on ne seuraavat ikään kuin, miten tässä nyt on tarkemmin tarkoitus sitten edetä, ja jotta sitten kaikilla, jotka asiasta on kiinnostuneita, niin on sitten tieto siitä, että miten prosessi etenee. Varmasti jostakin löytyy tieto, mutta että vielä ihan semmoinen tiivistelmä siitä. Kimmo varmaan vastaa tästä, voi kertoa, tai Riitta kertoo. Ja niin kuin Mika äsken sanoi, niin meillä on ehkä tarve aikaistaa tätä kylien asutuksen ja loma-asutuksen suunnittelua. Se kaavoitusvaihehan oli ajateltu, että se alkaa nyt tämän kevään aikana. Eli siihenhän liittyy nyt sitten nämä kyläkierroksetkin. Tarkoitus on, että tämän kaavan ykkösvaiheen myötä me oltaisiin käyty tuossa luonnosvaiheen lopulla se toinen kyläkierros. Et siihen voisi tietenkin, tai sidosryhmätyöskentelykierros, että siihen voisi tietenkin liittää nämä kylätilaisuudet yhdistää näihin sidosryhmään. Mutta mitään ei ole vielä tarkemmin suunniteltu eikä päätetty. Et silloin aiemmassa vaiheessa puhuttiin, että näitä voisi olla 2 tai 3 näitä kylätilaisuuksia. Etelä-Kuusamossa oma, Pohjois-Kuusamossa oma, ehkä Järvi-Kuusamossa 3. Mutta kaikki on vielä tarkemmin sopimatta, miten menetellään. No niin, ja siellä ei ole sen kummempaa sitten. Sitten oli Mika Flöyd, Heikki Härkönen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan ne on kaivostoiminta ja semmoinen kommentti, että tämä uraanivyöhykkeen, sehän on laaja, lähtee Kitkan Kouvervaarasta ja menee Ukaan ja Kitkäjärven ympäri tai niin vierten välistä ja sisältäen koko Kitkäjärveä ja sitten kaartaan tuonne koko Oulangan alueen ja jatkuen tuonne Paanejärvelle. Siis se koko aluehan ei ole ei-alueena. Mielestäni se pitäisi olla ei-alueena ja on siellä työryhmässä sen todennäköisesti jättänyt merkintänä pöytäkirjaan, että sillä alueella ei... Luottamuksellista työtä sieltä ei... Ettei sinne siis pitäisi soveltua kaivostoiminta, louhinta tai kallion murskaus, koska silloin kun kalliota murskataan, niin se uraani murskaantuu siinä samalla ja jos sitä käytetään maaperään tai seinärakenteisiin, niin se teille tulee mukana. Soran otto sallittakoon. Tämä on minun näkemys. Tämän ympärillä on myös Pohjois-Kuusamossa niin Vaivojärvi-Suinike-alueella tunnettu uraanimalmio-taskualue. Sitten on Tolvas ja Ristunturi ja Rintajärven kolmiossa siellä Simonkorpi tunnettu uraanimalmio, johon aikoinaan Mausen ensin haki uraanivaltausta. Ja sitten tuolla Liikasen vaarassa Isokuusikossa, jonne parhaillaan, joka on Mausan Energyn uraaniyhtiön varauksessa. Ja nämä ei ole tässä ei-alueessa. Mielestäni ne koko alue pitäisi olla ei-aluetta. Tämä on niin kuin minun näkemykseni. Koko muuten, mitä täällä viitattiin siihen, että viepi muuta maata käyttöön. Meillä on kaava merkitä, että maa ja
metsätalousvaltainen alue, jolla on virkistys- ja matkailuarvoja, niin siinä ja luontoarvoja, niin siihen vaan lisäyksenä, että alueelle ei sovellu kaivostoiminta, louhinta, soranotto sallitaan. Niin sillä kaavamerkillä me käytännössä sallitaan olemassa olevat elinkeinot ja ei kaivostoimintaa siis lyhennettynä. Ja sitten kun tässä kommentoitiin, että että ei maisemasta makseta, kalastajat paljon maksavat jokikalastajat maisemasta kalasluvistaan. Ei me saalin perässä välttämättä olla siellä päivästä toiseen ja vuodesta toiseen. Että sitä käytännössä jo maksetaan jokikalastajat ja järvikalastajat. Ja mobiililaitteilla niin joku Kuusamon reitistömaksu ja muualla Alaskassa maksetaan Kloonin kansipuisto esimerkiksi menosta $20, niin ei kerätä rahaa ja reitistöjä ja palveluiden ylläpitoon ja ihmisten työllistymiseen. Että näillä kommenteilla. Kiitoksia. Ja Heikki Härkönen. Niin puheenjohtaja, minä kysyisin vain, kun Mankinen vastasi tuossa, että yleiskaavaan lähtisi tämä ranta, tai siis rakentamis- tai rakennusmitoitus, niin kun siinä on Soiningin rantayleiskaava vahvistettu, nyt on Muojärven rantayleiskaava on niin kuin ollut pitkään vaiheessa, ja nyt tämä Rukakuusamon matkailukaava on hyvin pitkälle myöskin tuota kitkaa niin onko siinä sitten vaara, että nämä sitten niinku tavallaan seisattuu tämä työ ja vai mitäs ajattelit tästä? Me sinne on kuitenkin niinku kaavoitukseen lisätty rahaa ja perusteena oli, että nämä niinku lähtis nyt niinku etenemään nopeasti. No niin, ja Mika aloittaa vastaamisen. Puheenjohtaja. Vastataan tästä Härköselle ensin, eli nyt kun tavoitteena, että tämän yleiskaavatyö ensimmäinen luonnos olisi jo huhtikuussa nähtävillä tai ainakin valmis nähtäville laittamista varten, niin ainakaan Muojärven osa yleiskaava ei ehdi millään opilla edes luonnosvaiheeseen vielä ennen sitä. Ja nyt täytyy arvioida sitten tämän niin sanottu välialueen kaava, eli Rukakuusamo. Kirkonkylän välinen, Ruka- ja Kirkonkylän välinen kaava, että mitä sille tehdään, kun kuitenkin se on tulossa lautakuntaan ja esitys tulee olemaan, että se laitetaan uudelleen nähtäviä, niin pitää arvioida tätä kysymystä. Mutta kaiken kaikkiaan näin yleispiirteinen kaava, niin kyllähän tässä täytyy ottaa kantaa vaikka Suiningin kaavaan nyt, joka on viimeisin meidän iso rantaosa yleiskaava, että se ei syrjäytä näiltä osin. Esimerkiksi rantarakentaminen otetaan siihen matkaan. Mitä Kaima Flöyt sanoi sitten tuosta MU1+E-kaivoksia, niin semmoisia merkintöjä voi tehdä, mutta ne ei minun tulkintojen ja selvitysten mukaan pidä hallinto-oikeuksissa eikä korkeimmissa hallinto-oikeuksissa, jos asia menee riitaan. Eli semmoisia merkintöjä, jotka ovat yhtä tyhjiä kanssa, niin ei niitä kannata sinne merkitä. No niin, mennäänpäs Onni Männikkö seuraavaksi. Olepa hyvä. Joo, minä olen tässä kartan äärellä ja tässä on tämmöinen aika iso alue ja mustakelta viivalla ja täällä selostessa sanoo, että Oulanka rukaa kitka-alue, jolle ei käytettävissä olevan tietopohjalta kaivostoimintaa tai sen rikastustoimintaa voidaan riskittömästi käynnistää. Ja minä kysyn, että kuka nämä riskit määrittää? Siinä on semmoinen kysymys. On kysymys kuitenkin uraanialueesta. Eli se on se luonnonvarasuunnitelman tavallaan kannanotto siellä minä otan asiantuntija Riitta, kun on sopiva vastaamaan. Olepa hyvä. Joo. Kun suunnittelua jatketaan eteenpäin, niin me tosiaan tehdään tätä vaikutusten arviointia jatketaan eteenpäin, niin siinä käytetään apuna meidänkin firman eri alojen asiantuntijoita. Ja muitakin ELY-keskuksen tietoja, lähtötietona, että me pystyttäisiin jotakin rajauksia siellä asettamaan. Mutta minusta tuntuu, että me tällä yleispiirteisellä kaavalla kovin tarkasti kuitenkaan pystytä ehkä kaikkia määrittämään.
rajoittamaan, että se on kyllä hyvin vaativa tehtävä. Että katsotaan nyt, minkälaisen sanamuodon me löydätään. Se voi olla, että osa näistä määräyksistä on tämmöisiä strategisluonteisia, yleispiirteisiä tavoitteita, että kaikista asioista me ei pystytä tiukasti ehkä rajoittamaan jotakin tiettyä toimintaa. Mutta joitakin toisia toimintoja me ehkä pystymme selvemmin rajoittamaan ja ohjaamaan ja määrittämään sijainteja, mutta se selviää vasta sen suunnitteluprosessin edetessä. Mutta että siihen suunnitteluun liittyy oleellisesti se vaikutusten arviointi tästä eteenpäin. Ja siellä niitä sitten pohditaan ja hankitaan kovasti lähtötietoja, että pystyttäisiin näitä asioita määrittämään. No niin, kiitokset Riitalle. Nyt ei ole mulla täällä puheenvuoroja. Nyt nostakaapa käsi, joka nyt haluaa vielä kysyä. Eli Ville Aho, Tero Kokko, Anni Murto. Ja tuohon vedetään sitten viimaa. Käydään nämä kysymykset. Vielä Mika Flöit. Joo. Tuli Ville Aho ruokuussa matkallisesta. On myös tässä ohjausryhmän jäsenenä ja kaikkea muuta, mun helppo tehtävä on ollut ja hyviä keskusteluita siellä käyty. Ja mä haluaisin vaan sen todeta, että nyt tämän kaavan ja ennen kaikkea kaivosasian ympärillä on kymmeniä selvityksiä tehty, erilaisia asiakaskyselyitä, matkailijakyselyitä, toimialakyselyitä ja viimeistään sidosryhmäkyselyt ja muut. Ja täytyy sanoa, että ainakin itse niin ilolla panen merkille, että niiden kaikkien viesti kuitenkin lähtökohtaisesti on ollut samansuuntainen, että nähty erittäin vaikeista ja matkoilla ja muiden luontoon pohjautuvien elinkeinojen ja tämän kaivostoiminnan yhteensovittaminen. Nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa ihan omin silmin pystyy ikään kuin kartalta näkemään, että nämä alkaa nämä selvitysten tulokset alkaa pikkuhiljaa siirtyä konkreettiaan, että mikäli mä nyt oikein tulkin tämän tilanteen, niin tämä ei-kaivosalue periaatteessa joutiseltaankin tämän muotoisena niin kuin on tämän yleiskaavan jatkotyön niin perusta, ja näen, että se on kyllä täsmälleen oikea peruste, että työtä jatkaa. No niin, ja sitten on Tero Kokko, olepa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, että on tässä kyllä veljekset Mika tässä väittelee, että kumpi on oikeassa ja kumpi väärässä, niin mä teen semmoisen esityksen, että merkitään tuo alue kokonaisuudessaan pohjavesialueeksi, vaikka siellä on vankisen piirtävä, että nuo alueet niin laajennetaan isommaksi, ja siinä on myöskin laki takana, eli menisi sitten korkeampaan hallinto-oikeuteen asti, pohjaveden pilatumiskielto on ehdoton. No niin, otetaan kaikki nämä loput. Anne Murto, olepa hyvä. Hyvää iltaa kaikille. Ensinnäkin oli semmoinen asia ihan tästä kuulemisesta ja tästä kutsumisesta tänne paikalle. Meillä oli 5 päivää aikaa. Ja nyt jos ajatellaan vaikka lakipykälää, niin jos yksi ja tärkeä asia on, joka koskettaa kaikkia kuusamolaisia, ja meillä on myöskin erilaisia kuusamolaisia. Meillä on 7000 mökinomistajia, jotka ovat investoineet alueelle. 5 päivää ei riitä siihen, että nyt jatkossa, kun nämä kutsut tulevat tähän kaavatyöryhmään, niin onko teidän mielestä riittävä myöskin tähän maankäyttö- ja rakennuslakipykälään vedoten, että meitä on 50 täällä paikalla, kun asia koskee paljon laajempaa kokonaisuutta. Eli tarvitaan enemmän aikaa siihen, että kaikilla olisi mahdollista tulla paikalle. Ja sitten Tero Kokko, mitä sanoin, niin laki on myöskin takana tässä. Laki takana myöskin tässä pohjavesialueessa ja sitä ennen kaikkea, että Kuusamossa on niin isoja alueita, jotka eivät ole tässä rajatulla alueella. Ja pohjavesi, jos mikä, niin on pyhä. Ja sitä meidän täytyy kaikkien katsoa ja siinä on laki takana. Ja sitten vielä 3. asia. Niin meillä on siellä Kitkajärvellä se iso kaava. Ja nyt mä kysyisinkin, että koska se herättää niin kun ihmetystä siinä mielessä, että jos te katsotte sitä karttaa, kun menette kartan eteen, eli Kitkan mänty ja se Jäkälälahti Kouervaaraan saakka, joka se ranta-alue noin 20 kilometriä, joka käytännössä tarkoittaa, että jos siihen nyt kunta kaavoittaisi alueen oikeusvaikutteisena kaavana, jolloin kunnan viranhaltijat omaiset pystyisivät heti suoraan kaavan nojalla ja perusteella myöntämään sitten rakennuslupia juuri kyseiselle alueelle. Ja Heikki Härkönen toi tuossa äsken esille, että koska meillä on ollut täällä nämä kaavat paljon aikaisemmin, ja lisärahoitusta on niihin määrätty, niin miksi herättää ihmetystä, miksi juuri tällä alueella, ja tämä kaavan laatimisajakohta on juuri tällä alueella, jossa on näitä kaivoshankkeita sekä Kitkajoen ja Kitkajärven läheisyydessä. Tämä on se kysymys, että miksi ajankohta siellä 20 kilometrin alueella haetaan sitä näin nopeasti. No niin, tässä vielä samaan settiin vielä Mika Flöitin tiivis kommentti tai kysymys.
Joo, kiitos puheenjohtaja. Kannatan tuota Tero Kokon esitystä. Sehän on ihan looginenkin. Siinä on niitä pohjavesijänteitä, rukaa ja Pitkäjärven välissä, jotka ei ole merkitty pohjavesialueeksi. Ja siellä on lähteitä paljon ja Pitkäjärvi itsessäänkin on lähde ja pohjavesi purkauma. Että tästäkin näkökulmasta se on ihan järkevää. Ja koko Pitkäjärvi käytännössä myös se tolvan puoli pitää olla paremmin ei louhinta-alueena, koska sillä tuonne Tolvan ja Rintajärven, tuonne Pitkäjärven pohjoisosiin, niin on Dragon-miningin varauksia myös. Ja se uraanivyöhyke on myös siellä Pitkäjärven länsipuolella. Että tämä kyllä pitää ottaa huomioon. Ja sitten kannattaa huomioida tuossa ei-alueen sisällä, tuon Rinkula-alueella se lukee, että kaivostoimintaa ei voida harjoittaa maa-aineslain mukainen otto sallittua, ja joidenkin tulkinnan mukaan se tarkoittaa myös kallion murskaamista. Et se on käytännössä sama, louhitaanko se kaivostoiminnan tarpeisiin vai kallion murskaamiseen, niin se uraani vapautuu, ja sitten kun se uraani on säteilevää ja sitten se on herkästi vesiliukoinen, jos sitä levitellään sellaista kallioperäainesta, niin se on ongelmallista. Ja kyllä tämä meillä on Limousinin alueella Ranskassa niin levitetty tämmöistä kallion mursketta, joka on uraanipitoista, niin tien pohjiin ja annettu maanviljelijöiden kivirakenteisiin, mattoihin, niin navettoihin ja muuta. Ja se on ollut vakavia ympäristö- ja terveysongelmia. Jotka jälkikäteen vasta on huomattu ja sitten aletaan kaikkia siivoamaan, niin se on ollut äärettömän vaikea prosessi. Että se pitää ottaa ihan tosissaan. Minä en ole henkilökohtaisesti tilannut sitä uraanivyyhykettä sinne, enkä haluaisi olla näistä asioista keskustelemasta vuodesta toiseen. Että mutta se täytyy ymmärtää, että sitä kallio, jossa on kova uraanipitoisuus, GTK:kin määrittelemänä, niin tuolla Pohjois-Kuusamossa, niin ei sitä kannata mennä louhimaan. Ajasta huomioon. Kiitos. Ja sitten vielä totean, että metsätaloutta koko Kuusamossa voi harjoittaa. On niin kuin yleisenä kantana tuossa kartassakin. No niin, kiitos kaikista näistä kysymyksistä ja riittävästä aiheesta tuohon pohjavesialueeseen. Olipa hyvä. Tosiaan tuolla sidosryhmätilaisuuksissa tuli esiin, että siellä on paljon enemmän näitä pohjavesijänteitä ja lähteitä kuin mitä meidän kartalta tällä hetkellä pystyy havaitsemaan. Eli tämä asia varmasti kaipaa jonkunlaista lisäselvitystä, että me pystytään selvittämään ja arvioimaan tämän asian laajuus ja todenperäisyys. Eli sehän on sitten vakava, tärkeä rajoite sille suunnittelulle ja maankäytölle, jos näin on. Niin kuin täällä esitetään, että siellä on paljon enemmän sitä veden virtaamaa, mitä nyt pystytään muista pohjavesialueista näkemään. Semmoinen maakuntakaavassahan on tekeillä tämmöinen postihanke. Toivotaan, että sieltä saadaan lisätietoa, mutta tarvittaessa me voidaan oman toimistonkin toimesta tehdä vähän tämmöistä lisää kartoitusta tämän asian tiimoilta tai hankkia muuta lisätietoa, että pystytään tämä asia kunnolla arvioimaan ja vertailemaan. No niin, ja Kimmo, tuosta tiedottamisesta, olepa hyvä. Joo, kiitoksia siihen ihan lyhyesti. Mä oon samaa mieltä kuin Anna Kantola tuossa totesi, että tämmöinen jalkautuminen kylille on tarpeen. Ja esimerkiksi näiden tilaisuuksien yhteydessä niin hyvissä ajoin ennakoiden, niin kutsu koskee myöskin mökkiläisiä. Tuosta on vähän keskusteltu, että onko se hyvä ajankohta laittaa kaavaluonnosta tai ehdotusta nähtäville kesäloma-aikaan. On todettu, että ei ole, mutta toisaalta sitten pitää varmistaa se, että mökkiläiset myöskin pääsee vaikuttamaan tästä. Jälleen otamme opiksi ja tiedottamista aikaistetaan nyt kuitenkin ilmeisen hyvin, eikä tullut sekaannusta, että onko kyse välialueen kaavan yleisötilaisuudesta. No niin, ja vielä Mika tuosta kaavoituksen etenemisestä, niin olepa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mä en ihan tarkkaan ymmärtänyt, mitä Anni Murto tarkoitti. Tarkoittiko hän tätä välialueen kaavaa vai sitä Kitka-alueen, Kitkan vesistöjen kaavoitusta, joka on varsinkin posiopuolella käsittääkseni etenemässä, että kumpaa kaavaa se tarkoittaa? Kitkan rantayleiskaava. Eli sitten se on varmaankin sen... Ei posion kaavaa, vaan tämä. Välialueen kaava, kun meillä ei semmoista Kitkaranta yleiskaavaa ole vireillä, vaan se on tämä Rukakuusamo niin sanottu välialueen kaava. Se meillä on käynnissä. Ja niin kuin mä äsken totesin, niin sen aikataulu, joo. Se on nimeltään Rukakuusamo kaava, ei Kitkaranta yleiskaava. No niin, hyvät ystävät, kiitän oikein rakentavasta tilaisuudesta. Tässä on saatu
tuhti paketti tätä asiaa ja varmaankin kun tämä prosessi tässä etenee, niin tullaan kuulemaan, mutta ihan tätä kyläkierroksiin meillä ei varmaan siihen ole varaa, mutta tämmöisiä yleisötilaisuuksia muutamia, joissa on kaikkien mahdollisuus tulla paikalle ja kertoa kantansa. Tämmöisiä me tullaan ilman muuta järjestämään ja tähdätään siihen, että kevään aikana saadaan tämä kaavaluonnos sillä tavalla valmiiksi, että se saadaan nähtäväksi ja yleisöä kommentoitavaksi. Eikä ihmisten kanssa merkitä, mitä kartoja, mitä merkittää. No sinne voi mutta tämä keskustelu tässä vaan nyt päättyy. Tuonne voi merkitä, että puoli yhdeksää tässä varmaan ollaan paikalla, mutta justkin tämä keskustelu on päättynyt. Ja mä toivotan kaikille oikein rauhaisaa joulun oletusta ja joulua tässä aikanaan. Ja onnellista uutta vuotta ja toivotaan menestystä tälle meidän kaavatyölle. Palaveri on tällä keskustelussa tätä. Thank you.